Tuomasella taas liikenteessä tässä kauniina kesäpäivänä Joensuussa Siilaisen terveysasemalla. Täällä on aika mittavat rempat käynnissä. Ne taittaa niin pistää suurin piirtein kokonaan uusiksi tämän. Täältä lähti jo tuota vuodeosasto kävelemään. Ja se oli jo itsessään aikamoinen muutto. Tuolla on tuota kuoppaa kuopan vieressä. Tähän täällä vielä on hammaslääkäri. Hammaslääkärissä me on käyttämässä nytten henkilöä. On vähän isompi remontti suussa. Siellä on monttua. Tuolla on kaavettu tuossa. Minun mielestä oli vuodeosasto, oli tuolla. Ja tämmöstä tää hirveetä hommaa. On se kyllä hirveetä hommaa. Mutta nyt tuli kesä tänne Joensuuhun joku päivä takaperin. Siellä ne kaivelee ja kai sitten saapi uuttakin laitettua jossakin vaiheessa. Kesä tuli meille tänne. Täällä on jotakuinkin pilvetön taivas. Kävin siellä tuota. Onko tuo noin hyvin? Kävin tosiaan siellä pohjoisessa kalassa ja sieltä nyt ei sikäli tullut hirveästi materiaalia, enkä rupea laittamaankaan. Kalaa ei saatu, harjuksia tuli ja päästettäviä meritaimenia, kun eihän niitä saa ottaa sieltä mukaansa. Semmoista sieltä tuli. Mutta lohia ei noussut, vaikka kyllä meillä laskujakin oli useampia. Tosin jätkäporukassa kun oltiin, niin menihän se perkele ryyppäämiseksi. Kahtena iltana käytiin baarissa. Perjantaina ja lauantaina. Oli mukavaa. Jos sieltä pohjoisesta katellaan tuolta pellosta, niin ei kun kolarissa. Kummassahan me oltiin. Me kuitenkin baarissa oltiin ja karaokea laulettiin. Ja meillä oli kyllä niin lystiä, että voi hyvänen aika. Eipä ole pitkilleen ollut. Ja oma porukka oli ehkä niin nappiporukka kuin voi olla. Ääni ei vieläkään kunnolla palautunut. Nivelissä on vieläkin kiputiloja, mutta niin se pitää ollakin. Silloin kun lähdetään, niin silloin lähdetään kunnolla. Mut joo, tämmöstä mie ehkä tuosta sisältä vielä vähän otan noita kuvia kanssa tää Siilaisen, miltä se näyttää, niin tuskin tulee hirveästi selostusta niihin, mutta katsastellaan tämmöisillä tiedotteilla täältä nyt tähän ja voikaa mainiosti. Niin mainiosti kuin haluat.